Kyllä me tehtäis paljon parempaa ohjelmaa kuin nuo tuolla. No niin, kyllä tehtäisikin. Ensimmäinen jakso. Se voisi olla vaikka tällainen. Ei jumalauta! No miten? No ei nyt tommosta! Ei tommosta, no minkälainen sitten? No se voisi olla vaikka tämmönen. Ja koko kämpän pitää olla sitten siistinä ennen kuin mä tuun kotiin. Joo joo. Niin mikä oli? Joo joo, rouva kuningatar.